Niin, terve. Kyllä se vaan jaksaa tää lunta työntää. No, kyllä se juhannuksena ainakin vähempänä. Ja otan tikkaa tosta. Käy kahtamassa se. Kanatasan päältä ne lumeet. Siellä on kyllä niin älyttömästi sitä, että ihme, kun se vielä on edes kasassa. Se on nyt aika kevyestä tavarasta tehty. Saisiko sitä vähän vajennettua? Siihen nyt ehkä uskaltaa kiivetettua reunalle. Silti jos tipahtaa, niin on pehmeä hanki ainakin jollain. Että miten voi päästä. Lunta on niin älyttömästi. Tässä on vielä just mistä kävelen, niin vesijohto mennä, niin ei kehto lingotakaan. Se olisi edes vähän vajennettu. Kyllä se vielä on. Kyllä notkella. Siinä onko kakkoset tuossa? Olis vähän edes vähemmäksi tuota. Sitä pitäisikö nyt? Tähän tästä tulla. Kävelemään en kyllä mielellään tuonne lähettä. Romahtaa. Sitten koska. Sitten koska. No vajennetta on nyt vähän se. Jos niitä tullaan vaikka vielä niitä kanoja otetaan. Tarvitsi tarhoa. Siirtee vähän toiseen kohtaan. Tikaa puita.
Lunta on 17 metriä joka päivä. Uskaltaiskohan sinne mennä? Ei oo hyvä homma. Ei oo hyvä homma tää. Äkkiä alas, kun vielä on hengissä. Saisiko se tästä? Kulumalta vähän. Sitä en näin hirveesti ookka. Ei oo enää hirveesti. Tuoltako olisi vähän saa? Kyllä seinän vieressä on tolpat kuitenkin. Kantaa vähän paremmin. Joo, ehkä tehdään tyylit. Ehkä tyydytään tähän tulokseen. Lunta on puoleen väliin reittä asti. Oh.
No ei se enää on niin pahanakaan. Se on kun sitä saattaa juhannukseen asti tää lunta. Siinä samaan verran. Sä oot monta kertaa lopputahoina tiputtu. Ei se tuo puulitrin katto. No ei tuolla niin paljon. Eiköhän tuo kestä. Rätkyllähän tuo on painunut muutenkin tuo koko rakennus. Ensi kesä hommia. Korjata. Oho. Sanon minä. Tikkaat. Pitäisiköhän ne käydä vaan jätti sinne hankkeen. Vähän nyt hakemassa vieläkö ne näkyy ja muistaa mihin se tuli ja teette. Tässä oli sunnuntai aamuna. Tästä kohdalla. Tuonne melkein navetalle asti. Niin paksukin olisi. Menin laittamaan lämpimän. Piti kiivetä sen muuri yli. Takaperiin sitten valmiit lannahuuta sitä pätkä kerrallaan sitä lunta pois. Ei se tuo takavetona, jos yrität johonkin hankeen etuperiin ja se jää kiinni, pysähtyy. Ja takaisin et pidä ennen. Jos ei ole alamäki, mihin pitäisi tavoisi peruuttaa. No tää on luminen talvi tää sitten. Ei sitä joka talvi oo kyllä tälleistä. Ei tää ensimmäinen talvi oo. Kun lunta on paljon. Haluan sitä muista joku auras. Kuten aurausurakointia. Talvella suurin piirtein leipä oli siitä kiinni. Tulloako sitä lunta sitten koko talven aikaan, kun pitkä talvi ja siellä on muutama lähtö, niin ei se paljon naurat. Hymyhyyt. Jos ei ole lunta, mitä naurat. Näissä kello, joko se posti tullut. Ei se vielä. Liikki sillä postiautokaan mihinkään pies. En tiedä. Joo. No. Muut katot saa nyt olla. Ei oo tuossa terassin katollekaan. Onneksi on tullut muutaman kerran siltä alas lumeet. Sieltäkin on melkein joka talve joutunut tuon terassin aikaan tiputtamaan. Se ei tuo ei kanna hermosta tuota lumikuormaa. Onhan siitä ollut meillä puhetta. Nyt ei tarvi vielä ainakaan. Sitten kun siinä on valokaten, niin sinne ei siihen yhtään mennä kiipeämään. Mutta minulla on siihenkin välineet tullut. No, nyt on se kanallekin hoittu. Sinne niin. Uunien lämmittely. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.